Eikö sä voi nyt pissata? Mene nyt. Pissalle. In 30 meters, turn left. Sure. Tytöt lähti Heselle ja mä jään autosemme. Vähän tankkaus ja vähän. Jyväskylässä. Kiitos tälle naisväelle täällä, jotka nyt olette tavallaan pioneereinä. Aika vähän lukuisesti, mutta sitäkin tärkeämpää, että te olette täällä. Että saadaan teidänkin lajeja tuotua esille. Se on meidän suurin päämäärä tässä, että me saataisiin edistettyä tätä lajien näkyvyyttä, sen kilpailijoiden kilpailukokemusta ja muuta tällä hommalla. Toivottavasti saadaan luotua teille oikeasti semmoinen tapahtuma, että tulette muistamaan sen. Tää on 178 ja 5. Oliko sama perä kuin äsken? 181 ja 7. Niin, sä mittasit vai? Mä mietin vaikka tuosta näin. Joo. Joo. Ja noin kauan kun istuu autossa, niin siinä menee jo sentti. Joo.
jo hermoni, mutta jo naudun ne kokkia. Joo, me muistan. Mut joo, korjataan. Vitamiinirasia. Oi. Täällähän on vaikka ja mitä? Mitä? Sä saat sun ihon sit kauniiksi tän jälkeen. Ja sitten. Katos tätä. Suklaata. Joi, ja täällä on paras. Nallekarkkeja. Yes. Hieno foodipäki oli. Kisaverit on nyt tehty 2 vuotta Tiina Tanner, ja mä tuntun sanoin parempaa. Tää väriä ja valoa ja ei löydy. Sä oot tietysti tonni kuitenkin. No mä aloitin 2012. Niin, 10 vuotta. Siihen on mahtunut monta kisaajaa ja opittu vuosien varrella, miten värjätään. Ja... Lopputulos on Nina on niinku aina. Mulla on hätä joku. Mun kisaväri kihuta aina. Hyvä. Se on. Sen takia mulla on sun omuta. En mä edes mieti ketä muuta. Kiitos näistäkin väreistä taas kerran. Pitsama mennä tämmösen paikkaan syömään kuin ravintola pannu. Pannu pizza käsketti syömään, niin mikäs siinä sitten? Hyvää huomenta, kilpailu aamu. Mä oon menossa ottamaan väri. Toinen kerros, joku viimeinen. 2 kerrosta riittää. Ja kello on 7.30. En mä oon mitään syönyt. Mä ajattelin, että ei oo mikään hätä. Otetaan se väri ensin ja sit takas hotellille. Ja mulla on tommonen pieni aamiainen. Eikä oikeastaan mitään muuta sit tarvikaan enää ennen kisoja. Sitten lavalle vaan seuraavaksi. Ollut kyllä huuhankkaa, että maksaria tosiaan. Klassikkisikki ja alle 95 kehorakennus. Siinä on mennä ihan jonkun verran noin vertailuja. Sitten mulla on vielä kaksi eri vapaa-ohjelmaa. Joo. Kohastat on kivoin, mutta No, ne on kivoja. Otetaan ne vastaan. Muutenkin kisakauden päätös, niin kyllä nyt jumalata jaksaa varmaan. Mä en ole sen verran nautinkin tästä hommasta. Vaikka vähän kolottaa, niin...
Kolmannen ja 16 paikalla paikkaa. Kahdeksantoista ja 17 paikalla paikkaa. Tumpahalukset edestä. Nopea pitstoppi vielä Lodinin kautta ennen kuin ajetaan tästä suoraan sitten kotiin. Äijän niin virallisen näkyy asiakkaan. Niin ottais munkin pitää. Ei mun, mä tarvita, näissä ei ole mitään. Ainoastaan käyttää tietokonetta. Pääsi osikamattomaan. Niin, niin. Eki jotkut saa tämän super. Ei Eki toi sulla. Eki on klasiota. Eki on. No niin, se olisi kausi siinä. Kyllä. Aika hyvä sauna. No kyllä se. Ei voi moittia nyt. Se on näin niinku... Mä katsotaan se streamestri, joka tosiaan se on ihan epäselvä, mutta... Niin kuin on... Rehellisyyden nimissä, niin se esimerkiksi se... Nyt se tota... Se sun oma sarjas. Ei sitä ollut motivaatioissa kattoa. Mm. Ei siinä ole niin kuin, ei siinä ollut oikein haastajaa. No ei, mutta sitten kun tajus, että siellä ei yhtään sen kovempaa vastaa siinä kehorakennuksessakaan. Niin. Niin, tota, niin olisi toivottu, että sä nyt sinne sarjaa ylemmäksi. Niin sinne siis plus kysyä. Niin. Mutta eikö me sinne ollaan menossa? No sinne ollaan menossa, joo, mutta... Mutta tota... Ja nyt on niin kuin oikea aika mun mielestä tehdä se. Joo. Siirto unohtaa toi. Joo, täysin. Niin mä oon tasan niinku, mä oon ajatusta tehnytkin, että mä en enää mieti klassik fysiikkiä. Motivaation kannalta on tärkeetä. Joo. Mä sitä väitän, että motivaatio on siinä katois, mutta tota, täytyy se saada sieltä niinku, sen täytyy saada asteita ja tää on tyhmä sanoa, että mä haluan sinne semmosia sijoja, jotka sua vituttaa. Joo, että se nälkä vaan kasvaa. Niin, joo. Niitä tarvitaan rakentaa. Koska mä en mä halua mennä enää kilpailuun mitään niinku, mä haluan lähteä tavallaan jahtamaan niin päänahka kerralla ja nousemaan sieltä pikkuhiljaa. Niin, tällä hetkellä se on se, että sä kilpailet Suomessa tai Suomessa sarjassa, niin se, sä et yllätä enää ketään. Mm. Sain tuossa paljon palautetta siitä, niin kuin nyt tänä, vaikka tänä vuonna sä olet tietysti SM:ssä parempi kuin viime vuonna. Mm. Mutta kun sä et ollut niin häikäisevästi parempi, niin se ei enää yllättänyt ketään, niin kuin viime vuonna taas se sokeras. Joo, joo, niin.
Ja viime vuonna, niin, mutta odotetaan jo sitä. Viime vuonna se oli vastuksena Dauda, joka niin. Kuitenkin niin kuin oli superkova. Helvetin kova. Se siinä on, että nyt täytyy tehdä ratkaisut ja raskaaseen voi kilpoille. Mm. Mä oon täysin mukana sama. Se vaatii semmoisen 12 kuukautta aikaa ja se olisi semmoinen 4 kilo per kuukausi. Ruvetaan joo, nyt vähän aikaa saa tuilta. Joo, ajatteliko se pari viikkoa? Viikko on aika hyvä. Niin, jos tämän viikon pysyisi pois salilta kokonaan. Juu, ihan ehdottomasti. Niin se ei ole vielä vähän nyt säännössä. Joo. Niin mä ajattelin, että viikko ei mitään. Niin. Mä tein tapettihommia ja muita. Mä en keskityin. Sulla on muita harjoja. Kyllä mun niinku liike pysyy propaan, mutta ei nosteta mitään. Se on oikein. Se on ihan oikein. Pidetään jännityytyväisenä vain kotiin. Ihan jees. Meillä on yksi toinenkin juttu. Jari voi itse asiassa jättää tästä. Niin, sehän me ollaan tässä vähän viime aikana tuon Janin kanssa tehty vähän sellaista taustatyötä ja ensi vuonna niin Raskolan lavalla on 2 perneriä ainakin. Mm. Sitä tietysti tulee muitakin, niin sitten me voitaisiin ottaa niin, että jos Jani ottaa tuon kameran ja ruvetaan keskustelua, koska meilläkin on se 12 kuukautta aikaa nyt vetää sun kisakuntoon. Eikä ole. Tämä oli sun yllätyksenä. Hää? Istu siihen. Mitä te olette tehneet? 12 kuukautta aikaa nyt sitten, tai 11 ja puoli, jos kisat on oikeastaan samaan aikaan. Jari on nyt sun valmentajas, kuule tästä päivästä eteenpäin. Niin, mitä minä sitten mut laittaa? Mitä? Tänään me katsotaan sun kuntoja. Ettekä? Katsotaan. Sitä varten me täällä nyt ollaan. En mä tänne mitään omaa kuntoni. En mä tänne mun omaa kuntoni tullut näyttämään. Ketään kiinnostaa. Ketään ei kiinnostaa mun kunto enää. Tässä on vähän isommat asiat nyt kyseessä. Eikä. Kuntoja. Mä laitan vähän itselleni ylös asioita, mitä mä näen. Näen silmä ja sit mä lähdetään. Se on nyt sun vuoreen. Ihan yhteen, ihan taakse, niin lavat yhteen kun saat. Ja sitten tuotte taas se eteen. Priorisointia on olkapäät. Takareidet. Lajifigure. Se on figureeni. Mikäs sitten? Sulla on lihast kuitenkin ihan oikeesti. Mikä sä kuvittelet menevässä? No kyllä en. No sanoppas niin, jos wellness tulisi lajina, niin se olisi. Se on, joo, jos se tulee, joo, mutta kun sitä ei tällä hetkellä ole, niin mä voin laittaa tänne, että wellness, kun ei sitä lajia ole, koska se vie pohjan tästä meidän vuoden projektista aika pitkälle. Aivan. Se, onko se bikini sitten ihan pois? On. Okay. Sulla oli ihan liikaa lihasti. Okay. No, eikä se ole sinua. Eikä se, ei me nähdä sinua siinä. Niin, me ollaan tästä viestitelty. Okay. Me ollaan viestitelty, että kyllä se on niin kuin figure. Ja se, että jos wellness tulee, niin se ei tätä systeemiä sinänsä muuta. Sulla tulee reidet kerran viikossa kovaa, sulla tulee takareidet sanotaanko 1,5 kertaa viikossa. Ja perse tulee molemmilla kertaa, eli sitä tuetaan kyllä sitä ihan tarpeeksi. Ja tässä kohtaa, siis tässä mitä me nyt lähdetään tekemään, niin on ihan loppujen lopuksi sama, mikä se laji on. Koska okay. Jos sä menet wellnessä, sä tarvitset olkapäitä. Jos sä menet figureissa, sä tarvitset olkapäitä.